minkälainen patonki me nyt sitten saatiin. Tämmöinen patonki ja jotain. Mitähän se otti sitten toiseksi? No niin, tässä näkyy meidän Camping La Sauge. Tämän näköinen mesta. Tuolla vessat, suihkut. Tänne on tullut aika paljon väkeä. Ai täällä saa teltat laittaa tännekin. Mä luulin, että teltat on vaan tuolla. Mutta sä on laitettu siihen teltta. Tässä näkyy meidän auto. Se on meidän, joo. Nää on tämmöset mielenkiintoiset nää sähkötkin täällä. Tämän näköistä. Tämmöstä osti toi Marika sit samalla kun osti sen paton. En tiedä yhtään mitä tää on. Rapeet ainakin. No. Mitä se on? Onko se makea? No. Maistuuko se millekään? Ei tää oikein maistu millekään. Ei tää nyt ihan lettukaan oo, mutta... En mä oikein tiedä mikä tää on. Onko se hyvä vai huono? No. Ihan... Tää maistuu oikein hirveen. Sokerille tää maistuu. Minä osoitan tommun sokerin. Sille se maistuu. Okei. Okay. Just. Mä maistan ykkä. Joo, mä maistan. Meillä onkin nyt iltaruoksi tulossa sitten. Oliko ne jotain possunpihvejä? Mm. Hyi saatana, mikä se oli. Possunpihvejä on tulossa iltapalaksi. Ja sä laitoit siihen jotain poppamiehen maustetta. Joo, tuommoista sen toi. Otetaan vähän. Se oli jotain tämmöstä, missä oli pippuria ja suolaa ja valkosipulia. Oho. Sä olit niin nopea, että sä kerkisit laittaa jo pihvit sinne grilliin. Siellä ne on. Joo. Alkaa kohta vissiin pihvit valmistua, mutta näytetään vähän tätä ranskalaista sähkösysteemiä täällä. Tää ei ehkä menisi Suomessa ihan läpi. Täällä on niinku jatkojohtoa. Täällä on ihan tuollaista niinku sisäkäyttöön tarkoitettua pistoketta. Nää menee täällä niinku näin. Tää on kyllä semmonen virus. Vähän hirvittää. Ne menee täällä näin pitkin ajoteitä. Tonne noin. Onneksi ensi yöksi ei luvattu vesisadetta. Hohoja. Hyvää huomenta täältä Latsiatatista. Se olisi tiistai aamu. Tuossa aamupala just syötiin. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä tuolla skootterilla sitten vähän rannikkoa pitkin
menemään tuonne Marseilleen. Siinä pitäisi olla hienoa, hienoa maisemaa. Koitetaan ottaa siitä vähän kuvaa. Ja kelikin pitäisi olla ihan hyvä. Tuuli on kyllä jonkinmoinen, että mietitään just tuossa, että otetaanko Roneen mukaan vai ei. Olisi hienoa ottaa kuvaa sieltä, mutta jos toi tuuli on ihan hirveä, niin ei ehkä pystytä sitä sitten siellä käyttämään, koska ei haluta ottaa sitä riskiä, että se on sitten siellä meressä tai jossain. Mutta vähän nyt tässä vielä sitä pohditaan. Mutta katsotaan nyt sitten yksi tuolla pyllyille. Se kaivaa sitä Roneen sieltä, mutta joo, ei muuta kuin lähdetään tästä nyt sitten matkaan. Aika mahtavat maisemat. Me ollaan täällä Lhasatin ihan eteläkärjessä. Eipä nyt tullut Ronelle näyttämistä mitään. Se koko ajan herjaa tuossa kovasta tuulesta ja varoittaa. Ei vitti ottaa sitä riskiä, että drone on kohta tuolla meressään. Eikö se ole vaan parempi nyt lennellä takaisin tähän. Jättää nyt tällä kertaa nuo drone-lennätykset niin väliin. Tässä näyttäisi tosi paljon menevän noita erilaisia patikkareittejä täällä pitkin rantaa, mutta me nyt taidetaan tällä kertaa toi patikkareitit jättää tuossa väliin ja me lähdetään kohta tuonne skootterille päin ja lähdetään ajelemaan maisemareittiä. Täällä oli ilmeisesti tämmönen bambumetsä. No ainakin toi näyttää semmoiselta, kun tohon kattoo. Nää pitäis tuoda ne ahterin bandat tänne. Joo. Eri paksuus. No niin, justiis. Justiis. Kato nyt. Hienosti kyllä näkyy toi meri ja toi kaupunki tuolla. Makeen näköinen. Sitten olisi vähän tämmöistä erilaisempaa maisemaakin täällä. Vähän tämmöistä karumpaa ehkä. Se menee vissiin jotain noita ihan noita patikointireittejäkin tuolla.
kyllä nyt täytyy taas sanoa, että kyllä nämä maisemat vetää aika hiljaiseksi. Ei tässä voi muuta kuin ihailla näitä näkymiä. Vähän väliin näitä tämmösiä levähdyspaikkoja tai maisemapaikkoja tässä. Kyllä sanoa, että kyllä tässäkin meinaa kylmät väreet tulla. Toki se voi johtua kyllä tästä jyrkänteestäkin. Oho, oi että. Me voitais vaan jäädä tähän nauttimaan näistä maisemista koko päiväksi. Eikä joku pieni hyvä punaviini tähän vielä, niin se ihan täydellistä. Me ollaan nyt tässä Kassis kylässä. Aika kivan näköiset maisemat täälläkin. Small French that come here. No niin, maisemareitin jälkeen tultiin nyt tähän Kassisiin. Tää vaikuttaa tosi kivalta paikalta. Että olisi ehkä ollut ihan kiva, kun olisi saatu se camping-paikka täältä. No niin, ja tää on kyllä tosi viihtyisä ja mukavallinen paikka kyllä.
Oh, täällä on tosi paljon näitä ravintoloita tässä satamassa ja, tai tässä rannan tuntumassa. Ja. Ihmistä on kyllä tosi paljon, vaikka ajattelee, että on jo syyskuun kohta puoliväli, niin, silti tuntuu, että turistia on aika paljon. On aika reilusti kyllä liikkeellä. En tiedä sitä, kuinka paljon täällä elokuussa on tai heinäkuussa, mutta joo, me tästä tultiin nyt vähän lounaalle, otettiin pastaa, niin syödään nää tässä ja katsotaan, mitä sitten tehdään. Joo. Reitistä ehkä sen verran, että oli ihan makea reitti kyllä ajaa. Mm. Ainoa vaan tuuli oli niin hirveä tuolla ylhäällä, että se varmaan tuuli se 25 metriä sekunnissa, se otti aika paljon tuohon niin skootteriin kyllä. Mm. Mutta reitti oli kyllä tosi mahtava. Se oli hieno, joo. Täällä liikkuu, niin kannattaa kyllä ajaa. Pystyy ajaa ihan henkilöautollakin kyllä tuon reitin. Joo, ja tulihan siinä joku matkailuautokin. Niin, oli pari matkailuautoa. Niin. Kyllä. Ehkä meidän autolla ei kyllä sillä lähetä. Ei, mutta en mä lähtisi kyllä ehkä välttämättä, mutta oli ihan makea reitti. Oli kyllä hieno, joo. Että kyllä sen pystyi niin kuin fillarillakin ajamaan. Ja kyllä sehän meni noita patikointireitteitä. En mä tiedä, kävelikö joku varmaan sen koko matkan kiinni. Niin. Mutta sitä voi kyllä suositella. Kyllä, ehdottomasti. Tällaiset pasta-annokset tuli. Makeen näköisiä. Jotain tämmösiä pieniä veneitä. En oikein tiedä mitä nää on, että onks nää jotain purjeveneitä vai onks nää ihan jotain moottoriveneitä vai mitä nää on. En mä tiedä, onks nää uusia vai vanhoja, mutta hienon näköiseksi nää on kyllä laitettu. Ja kato tätä maisemaa, vitsi tää on ihana. Ja tässä satamassa on kyllä näitä ravintoloita ihan vieri vieressä. On ainakin mistä valita. Kivan näköisiä rakennuksia täällä ja tämmöisiä pieniä kujia ympäriinsä. Ja täällä on kyllä niin kuin tosi rauhallista. Tuolla satamassa on kyllä semmoinen hulina ja tänne kun tuut sitten muutama 10 metriä kun astut sivuun, niin täällä on niin rauhallista. Tultiin tästä vielä hakemaan vähän tuliaisia tuonne kotiin. Tää oli tämmönen kauppa, kun nää kuoruttaa noita pähkinöitä kaikennäköisillä erilaisilla kuorutteilla. Taidetaan tässä vielä etsiä joku mukava pikku kahvila ja mietitään vähän, että mitäs me tässä nyt touhutaan. Nythän me ollaankin sitten takaisin täällä autolla. Yes. Tehtiin se päätös siellä Kassisissa, että kun oli jo iltapäivä, että me ei lähetäkään sinne Marseille ajamaan. Niin. Oli ehkä toi kylä tai kaupunki, niin oli just semmonen niinku meille semmonen mieleinen niin oli kaupunki. Se oli semmonen sopivan pikkunen, ja, mutta kumminkin siinä oli tavallaan paljon nähtävää. Niin. Ja kivan näköinen. Ja oli tosi viihtyisen oloinen kaupunki kyllä. Joo, haluttiin sitä sitten vähän ehkä käppäillä siinä enempiä nauttia niistä maisemista. Joo. Koska siitä olisi ollut sinne Marseille ja sitten vielä niinku semmoinen melkein tunnin matka. Niin sitten mietittiin, että se on taas sen verran isompi kaupunki, että sitten ei me keritä siellä oikeastaan näkee yhtään mitään. Koska oli jo niin iltapäiväiset maisa kuitenkin täällä autossa, niin
Niin, niin ei sitäkään voi sit ihan kello ympäri täällä pitää. Niin... No ei, ei. Eikä sit ole muutenkaan tarkoitus, että se täällä yksi ei, autossa on. Ei, tota, ei, ei. Et se on kiva sillekään. Mm. Niin mä luulen, että toi oli meille ihan hyvä ratkaisu. Oli jo, kyllä. Me kyllä tykättiin tästä näin. Joo. Niin tota, joo, mutta se oli kyllä tosi kiva se Kassis. Oli jo. Se oli semmoinen viihtyisen näköinen kaupunki. Tuossa oli kyllä ihan mukava, kun olisi niin, saanut sen kämpin paikan niin sieltä. Niin siinä olisi ollut varmaan illallakin ihan mukava, olisi ollut siinä käppäillä. Niin on. Vaikka se oli aika iso leiritalle, se oli se 250 paikkaa, mutta... Mutta kyllä mä nyt ymmärrän, minkä takia se oli ainoa melkein leirintalue tuolla, taisi niin, ollakin, niin minkä takia se oli täys. Siellä oli päivälläkin niitä ihmisiä. Niin, tai niin niinku, oli tosi paljon vielä sitä turistia. Niin, tota. Kyllä. Joo. No ne pastat, mitkä siellä syötiin, niin... No en mä tiedä, oliko ne sen hintansa arvoiset välttis, no, että... No niin, ne maksoi 60 se niin, molempi pastat. Niin. Et ei voi sanoa, että halpaa olisi ollut. Ei. Et, tota, on niitä sanotaan parempiakin pastoja syöty kyllä. Joo. Se oli aika semmoinen perus. Aika perus, joo. Mm. Se makkara oli vähän erikoista niin, kyllä, se oli, joo, oli. Niin oli, joo. Se oli jotain heidän omaa makkaraa, että se oli vähän... Joo, en tiedä. Mm. Se ei ollut hirveästi mun makuun. Ei, kyllä se ei ollut, joo. Tota. Mut joo. Mut muuten, se oli kyllä kiva, että jos siellä täällä päin liikutte, niin se Kassis oli kyllä ihan semmoinen mun mielestä näkemisen arvoinen paikka. On jo, kyllä siellä. Kannattaa pyörätä, jos täällä liikkuu. Se oli kyllä ihan kiva. Kyllä. Meidän varmaan tässä sen ihmeempää tänään kyllä. Ei, ehkä tässä vähän grillaillaan. Vähän grillataan ja... ehkä illalla tuossa jotain. Katsotaan nyt sitten, laitetaanko vähän pihviä vai kanaa. Niin. Jompaa kumpaa. Vähän tässä huilaskellaan ja varmaan sitten huomenna matka jatkuu. Näin on. Katsotaan, että... mikä meillä on huomenna niin matka suuntaa. Se olisi tänä iltana taas sitten vähän niin kuin ruuan aika. Olisi tulossa nyt tänään tota, oli jotain naudanpihviä. Joo, jotain. Jotain naudanpihviä. Oli. Joo. Ohka siinä otti, niin varmaan tarvii muuta kuin pyöräyttää tuossa pannulla. Sitten vähän paprikaa laitettiin siihen lisäksi ja sitten vähän patonkia salaattiin. Eiköhän me näillä pärjätä. Nyt alkaisi olla grilli jo kuuma, että ainakin näyttää siltä. Aika herkullisen näköistä.